cerebro estuvo. No, damn fucking. Mä en jaksas enää tapella sen K.O. Senoa tyypin kanssa. Mä en jaksa välittää, mitä se kommentoi, jos se kommentoi. Ollaan mä välittämät sen. Toi siis... Näin ne vaan... IG Noora se valintoja kommentti, mut ei sen enempää. Nyt on matkalla tonne, no taas tonne kaverille, tulla näille akkuun ja sit striimata sillä perinteisellä laadulla, eli 360p laadulla striimataan. Mä näet VV2 on vähän rikki tai joo. Netistä en mä niin. Aina mun oli palkit vihreä tai mingikset niin vihreällä. VV2 on varmaan sekoina jotain. En mä niin. Mun mielestä se ei johtunut siinä mun netistä, mut ihan sama. En jaksa väittää vasta se ihme tyypinkan. Mä en jaksa edes välittää, mitä se tulevaisuudessa kommentoi. Mä striimaan nyt ilman mitillä, koska en jaksa nyt puhua. Kuulette sitten peliääniä. Mutta... Joo. Mä en kuulemma, se on tyttösen lakko. En mä jaksas uskoa, että se olisi tyttö. Mut... Joo. Mä en usko enää, mitä noi te jonneukot hepetätte mulle, niin mä en jaksa enää välittää. Anna vaan. Ja mennä vaan. Mä luen ne, mut mä en jaksa vastata sitten, mut. Niin kun tähän ei saatu. Vois tehdä niin. Jos tulee vihakommentteja, niin mä vois painaa sydämeni ja liikkeen, koska... Miksei? Koska... Mä en edes jaksa vastaa niihin. Mä vaan pistän sydämeen ja liikkeen, se riittää. Jos tulee kommentti. Niin Muis pistää kaikki kommentti, mitä mä saan, niin sitä meidän ei mun tarvi sitä vastata. Niin riittää vaan, et like ja sinä me laittaa. Tai ollaan vaan. Ja antaa mennä. Ihan sama. Mut joo. Tää on näissä. Se on heippa.